Kuten sanotaan, tähän on tultu. Donald Trump uhkaa avoimesti Eurooppaa Vladimir Putinin hyökkäyksellä ja sillä, että siinä tapauksessa Yhdysvallat ei puolustaisi eurooppalaisia. Huhujen ja Valkoisen talon sisäpiiritietojen jälkeen itse Donald Trump esiintyi kansakunnan edessä ja ilmoitti harkitsevansa vakavasti Yhdysvaltojen eroamista Natosta. Hän antoi lausuntonsa sen jälkeen, kun liittolaiset liitossa kieltäytyivät tukemasta hänen sotaansa Irania vastaan ja auttamasta Hormuzin salmen avaamisessa. Kuten Trump totesi, lainaus, NATO ei ole koskaan vaikuttanut minuun. Olen aina tiennyt, että he ovat paperitiikereitä. Yhdysvaltain presidentti kertoi, että liittolaisten avun puutteeseen oli vaikea uskoa. Vaikka totean, että Naton peruskirjan mukaan yksikään liittouman maa ei ollut velvollinen auttamaan Donald Trumpia, koska peruskirjassa on selvästi määritelty, että NATO on puolustusliitto, joka osallistuu sotaan vain, jos johonkin jäsenvaltioon hyökätään. Siitä huolimatta Trump on varma, että kaikkien olisi pitänyt rynnätä sotaan Irania vastaan, jonka hän muka oli jo voittanut. Mutta tässä tilanteessa Euroopan vastaus yllätti minut positiivisesti. Britannian pääministeri Keir Starmer totesi, että NATO oli olemassa ennen Trumpia ja tulee olemaan olemassa hänen jälkeensäkin, joten nyt Britannia vain siirtää huomionsa laajamittaiseen sotilaalliseen yhteistyöhön Euroopan unionin kanssa. Puolassa taas todettiin, että kyllä, tietenkin NATO ilman Yhdysvaltoja ei ole yhtä pelottava. Mutta eivät Yhdysvallatkaan pärjää ilman NATOa. Nimeni on Aleksei Petsi, keskustellaan tästä aiheesta yhdessä. Mutta ennen kuin aloitamme tämän jakson, pyydän teitä perinteisesti tukemaan tämän YouTube-kanavan toimintaa lahjoituksellanne tai sponsoritilauksella videon kuvauksessa olevien linkkien ja tietojen kautta. Olen kiitollinen kaikesta tuestanne, ja voitte tehdä sen vaikka jakson lopussa, jos koette tämän jakson mielenkiintoiseksi ja hyödylliseksi itsellenne. Lisäksi tilatkaa minun Telegram-kanavani Petsi News. Linkki siihen löytyy tämän videon kuvauksesta. Yhdysvaltain presidentti Donald Trump ilmoitti tänään The Telegraph-lehdelle, että hän harkitsee vakavasti Yhdysvaltojen eroamista Natosta sen jälkeen, kun liittouma kieltäytyi liittymästä hänen sotaansa Irania vastaan. Trump kutsui NATOa paperitiikeriksi ja totesi, että Yhdysvaltojen eroaminen puolustussopimuksesta ei ole enää keskustelun aihe. Hänen mukaansa tämä asia on käytännössä jo päätetty. Aiemmin Yhdysvaltain ulkoministeri Mark Rubio totesi, että sodan Iranin kanssa jälkeen Trump ryhtyy tosissaan toimiin Naton jättämiseksi. Trumpin mukaan syynä oli liittolaisten kieltäytyminen täyttämästä Yhdysvaltain presidentin vaatimusta lähettää sotalaivoja avaamaan Hormuzin salmi. Mutta kuka Donald Trump oikeastaan on vaatiakseen mitään liittolaisilta? Seuraavaksi lainaan Trumpia. Kyllä, sanoisin, ettei tätä voi enää edes keskustella. En ole koskaan luottanut NATOon. Olen aina tiennyt, että se on paperitiikeri. Ja muuten, Putin tietää sen myös. Sen lisäksi, että heitä ei ollut siellä. Se oli yksinkertaisesti uskomatonta. Sanoin vain, hei, en painostanut liikaa. Mielestäni avun pitäisi olla automaattista. Olimme aina siellä automaattisesti, mukaan lukien Ukraina. Ukraina ei ollut meidän ongelmamme. Se oli testi, ja olimme siellä heidän vuokseen. He eivät olleet siellä meidän vuoksemme. No ensinnäkin haluan heti huomauttaa, että Donald Trump, kun hän tuli Valkoiseen taloon tammikuussa 2025, hän perui välittömästi kaiken sotilaallisen avun Ukrainalle. Sotilaallisen ja taloudellisen. Siksi Donald Trumpin ei pitäisi ladella tuollaisia puheita, koska hän on viimeinen maailmassa, joka voi sanoa tukevansa Ukrainaa. Hän ei millään tavalla tukenut Ukrainaa, paitsi myymällä, korostan, myymällä aseita Ukrainalle. Ja itse asiassa toiseksi, Trump alkoi aktiivisesti uhkailla liittolaisia sillä, että nyt Yhdysvallat ei enää auta Eurooppaa Venäjän sodassa Ukrainaa vastaan. Lisäksi Trump vihjaa, että hän on nyt valmis sallimaan Putinin hyökätä Eurooppaan, ja Yhdysvallat vain seuraa sivusta, kun Venäjä miehittää eurooppalaisia maita. Erityisen kovasti Trump arvosteli Isoa-Britanniaa ja henkilökohtaisesti pääministeri Keir Starmeria siitä, että he kieltäytyivät osallistumasta sotaan. Hän vihjasi, että kuninkaallinen laivasto ei ole valmis vakaviin tehtäviin. Lainaus. Hei, teillä ei edes ole laivastoa. Olette liian vanhoja ja lentotukialuksenne eivät toimi. No, tiedättehän, tuo kuulostaa jojan loukkaantuneen lapsen lauseelta, että minun autot ovat parempia kuin sinun.
Muistutan, että sekään ei pidä paikkaansa. Iso-Britannia tarjosi jopa lentotukialustensa lähettämistä Lähi-itään auttaakseen amerikkalaisia. Mutta Trump hyökkäsi silloin ylimielisesti loukkauksin Kiinaa ja Keir Starmeria kohtaan ja totesi, ettei tarvitse Britannian apua. Muistatteko, Trump sanoi silloin, että britit yrittivät vain liittää itsensä hänen voittoonsa. Hän sanoi, me olemme jo voittaneet Iranin. Mihin me teidän lentotukialuksianne tarvitsemme? Emme tarvitse apuanne. Nyt hän sanoo, miksi ette auttaneet meitä? Lisäksi brittiläiset lentotukialukset olivat tuohon aikaan lähellä Grönlantia, jonka saman Trump uhkasi vallata voimalla liittolaisiltaan. Kysymykseen, pitäisikö Keir Starmerin käyttää enemmän rahaa puolustukseen, Trump vastasi, ettei aio neuvoa häntä. Ja hän lisäsi, lainaus, kaikki, mitä Starmer haluaa, ovat kalliit tuulivoimalat, jotka nostavat energian hintanne pilviin. Yhdysvaltain ulkoministeri Marco Rubio syytti myös NATOa siitä, että se on yksisuuntainen katu. Eilen hän totesi, että sodan Iranin kanssa päätyttyä Amerikka joutuu harkitsemaan uudelleen jäsenyyttään liittoumassa. Lainaus Rubiolta. Jos NATO tarkoittaa vain sitä, että me puolustamme Eurooppaa, kun siihen hyökätään, mutta he kieltävät meiltä pääsyn tukikohtiinsa silloin, kun tarvitsemme sitä, niin se ei ole kovin hyvä diili. Tällaisessa diilissä on vaikea pysyä mukana. On mielenkiintoista, että Marco Rubio vahvisti ensimmäistä kertaa, että he todellakin tarvitsivat sitä. Näin siis on. Trump huusi niin kovaa siitä, ettei hän tarvitse apua, mutta kävi ilmi, että hän kuitenkin tarvitsee sitä. Aiemmin The Telegraph kertoi, että Trump harkitsee NATOn uudelleenjärjestelyä periaatteella maksa tai ole hiljaa, rangaistakseen maita, jotka eivät täytä hänen rahoitusvaatimuksiaan. Lähteiden mukaan hän harkitsee myös amerikkalaisten joukkojen vetämistä Saksasta. Tämä on ajatus, jota hän on pohtinut jo siitä lähtien, kun hän palasi valtaan. Mutta minun täytyy sanoa tämä kaikille Donald Trumpin kiihkeille kannattajille. Asia on niin, että Trumpin vaatimus siitä, että NATOn pitäisi auttaa sodassa Irania vastaan, asetti tietenkin kyseenalaiseksi Pohjois-Atlantin liiton sopimuksen 5. artiklan. Tämä on periaate. Hyökkäys yhtä vastaan on hyökkäys kaikkia vastaan. Tätä artiklaa on aktivoitu historian aikana vain kerran. Syyskuun 11. päivänä 2001, terrori-iskun jälkeen. Eli ainoa kerta, kun tämä oli käytössä, oli Euroopan avun antaminen Amerikalle. Mutta mikä vielä tärkeämpää, NATOn peruskirjan 5. artikla sanoo, että NATO on puolustusliitto, eikä sen pidä osallistua sotaan, jonka aloittaa joku sen jäsenistä. Trump taas kuvitteli, että jos hän antaa käskyn, kaikki NATOn jäsenet ovat hänen mukaansa automaattisesti velvollisia tulemaan sotimaan hänen aloittamaansa sotaan. Kerron vielä kerran. Artikla 5 koskee vain ja ainoastaan tilannetta, jossa NATOn jäsentä vastaan hyökätään, joten sitä ei sovelleta sotaan Irania vastaan, joka alkoi yhdysvaltalais-israelilaisilla ilmaiskuilla 28. helmikuuta. Vastauksena Donald Trumpin hyökkäyksiin Ison-Britannian pääministeri Keir Starmer puolusti tänään NATOa ja kutsui sitä maailman tehokkaimmaksi sotilasliitoksi. Kysymykseen siitä, muuttuvatko Ison-Britannian ja Yhdysvaltojen pitkäaikaiset turvallisuussuhteet, Starmer vastasi, että NATO on taannut turvallisuuden vuosikymmenten ajan, sekä ennen Trumpia että 100% hänen jälkeensä. Siksi hän sanoo, että pitkällä aikavälillä tuskin mikään muuttuu. Lainaus Keir Starmerilta. Riippumatta siitä, kuinka paljon minuun ja muihin kohdistuu painetta, kaikesta kohusta huolimatta, toimin Britannian kansallisen edun mukaisesti kaikissa tekemissäni päätöksissä. Ja siksi olen tehnyt selväksi, että tämä ei ole meidän sotamme, emmekä aio osallistua siihen. Lisäksi Keir Starmer ilmoitti, että tästä lähtien Britannia alkaa tehdä tiiviimpää yhteistyötä Euroopan unionin kanssa turvallisuus- ja talousasioissa. Hän kehotti EUta yhdistymään, ymmärtäen, että Donald Trump saattaa olla epävakaa, erityisesti sen jälkeen, kun Trump ilmoitti, että Yhdysvallat ei enää auta liittolaisiaan. Samaan aikaan Puolan kansallisen puolustuksen ministeri Władysław Kosiniak-Kamysz korosti, että ei ainoastaan Eurooppa tarvitse Yhdysvaltoja, vaan myös Yhdysvallat ei pärjää ilman Eurooppaa. Lainaus. Ei ole NATO ilman Yhdysvaltoja, mutta ei myöskään ole amerikkalaista voimaa ilman NATOa. Meidän täytyy pyrkiä tähän liittoumaan, koska se takaa yhteisen turvallisuutemme. Ymmärrämme, että puolalaisia ei tule kukaan puolustamaan, elleivät he pysty puolustamaan itseään. Toivon,
että Yhdysvaltojen nykyistä presidenttiä ympäröivien tunteiden keskellä koittaa hetki rauhaa. Miksi? Koska, vielä kerran, ei ole NATOa ilman Yhdysvaltoja. Ja on meidän etumme, että tuo rauha saavutetaan, mutta myöskään Yhdysvalloilla ei ole voimaa ilman NATOa. Ja tähän lisään vielä pari sanaa omasta puolestani. Itse asiassa kaikki nämä pommikoneet, tankkauskoneet ja kaikki muutkin Yhdysvaltojen ilma-alukset, jotka suuntasivat Lähi-Itään harjoitellakseen iskuja Iraniin, pysähtyi tavalla tai toisella Euroopan tukikohdissa. Eurooppa toimii nyt tukikohtana hyökkäyksille Iraniin. Kaikki Lähi-idän operaatiot liittyvät tavalla tai toisella Eurooppaan ja juuri eurooppalaisten maiden tarjoamaan logistiseen tukeen. Siksi, kun Trump väittää, ettei hän saanut mitään apua, se on vain kyynistä valehtelua. Koska Eurooppa auttoi. Tosin, kyllä, he kieltäytyivät avoimesti osallistumasta sotaan. Jätän tähän 3 pistettä. Kirjoittakaa mielipiteenne ja johtopäätöksenne tämän jakson kommentteihin. Tilatkaa kanava, painakaa kellonkuvaa ja älkää unohtako tykätä. Jos haluatte tukea tämän YouTube-kanavan toimintaa, olen sitä kiitollinen. Sen voi tehdä videon kuvauksessa olevien linkkien ja tietojen kautta. Siellä on eri alustoja. Buy Me a Coffee, Patreon, PayPal, pankkitiedot, kryptovaluutat, sponsorointi YouTubessa. Valitkaa teille sopivin vaihtoehto. Olen kiitollinen tuestanne. Siinä kaikki. Pitäkää huolta itsestänne. Moikka kaikille.